Jos sä olisit mun koira, mä kertoisin sulle kaikki mun huolet. En! Tulet! En tule! Nyt sä tuut alas sieltä puusta. Nyt mä myöhästyn töistä. Mä en tule, jos mä saan koiraa! Nyt tule alas sieltä puusta. En! Tulet alas sieltä puusta! En tule, jos mä en saa koiraa. Aivan kulta, kun me ollaan puhuttu tää 100 kertaa. Koiran hoitamisessa on iso vastuu. Sitä pitää viedä ulos 3 kertaa päivässä. Hoidan sen! Joo. Noniin, nyt mun kyyti tuli. Nyt sä tulet alas sieltä puusta. En! Sä tulet alas sieltä puusta! En tule! Okei. Nyt tehdään sillä tavalla, että sä ulkoilutat tätä keppiä 2 viikon ajan. 3 kertaa päivässä. Ja sit sä saat sen koiran. Kato, kun siinä käy just kuitenkin niin, että minä ja äiti hoidetaan se loppujen lopuksi. Noniin, tule alas sieltä. Huomenta. Huomenta. Missä sä oot ollut näin aikaisin? Ulkoiltavassa keppiä. Miksi? Iskä lupas mulle koira, jos mä ulkoiltan tätä. Sä oot luvannut Aavalle koiran. Se kiristi mua. Kiristi. Niin. Siis ihan oikeesti. Sun lapsi kiristi sua. No joo. Se sanoi, että se ei tuu puusta alas, jos ei se saa koiraa. Ja sä suostuit. No, mulla oli kiire, siinä oli kyyti tulossa. Ehkä se nyt oli aika huono idea tämmönen. Eli meille on nyt tulossa koira. Ei ole tulossa koiraa. Onks toi vai sun koira? Joo. Mikä sen nimi on? Rassu. Haluatko sä ulkoiluttaa sitä? Ja sitten mun opettaja on semmonen ihan superkiva. Se on niinku, se ei ikinä suutu. Se on aika semmonen nuori, ei yhtään semmonen niinku vanha. Ja sitten mun luokka on aika tosi kiva. Mä unelmoin siitä, että musta kasvaisi vähän pidempi, kun mä oon nyt mun luokalla toisiksi lyhyen. Sitten mä unelmoin siitä, että mulla ei olisi lukihäiriöä, että lukeminen olisi yhtä helppoa kuin kaikilla muillakin. Sitten mä toivon, että kotona olisi ihan rauhallista ja tavallista. Jos iskä ja äiti nyt erois, niin sä saat jäädä munkaan asumaan mihin ikinäkään mä muutan. Mä en jätä saa. Hannu,
Ei nyt, ei please, ei mun ajatus katkee. Joo, mutta Aava on nyt ulkoiluttanut sitä keppiä suurin piirtein sen 2 viikkoa. Eikä oo. Oh. Onhan se nyt vienyt sitä keppiä ulos vaikka kuinka monta kertaa. Joo, mutta en jaksa kuunnella enää sitä ajatellut, että se tulee sen toteuttamaan. Tää oli sun idea. Hoida loppuun se asia, minkä sä oot aloittanut. No minäpä hoidan loppuun. Mä hoidan. Jaana, hei. Älä viitti kattoo mua tolle. Miten? Niin kuin mä olisin joku lapsi. Mä nyt ymmärrän, miten mun ilmeet tähän liittyy. No niin, kun mä sanoin, että mä hoidan, niin mä hoidan. Rässy löytyi roskiksesta. On nimenomaan se periaate, jonka mukaan koko kirjausketju tulee olla aukoton. Sitä voi kutsua myös eräänlaiseksi jäljitysketjuksi. Anteeksi, mitä on? Mulla on koulutus kesken tässä nyt. Mä heitin sen menemään. Rauhoitu nyt, enää mä voin tulla, mulla on koulutus kesken. Halo? Mitä sä teet? Mitä sä teet? No, oliko se vaikeaa? No, sä voit mennä takaisin töihin. Sä olet kyllä paha. Minäkö? Oot sä tosissaan? Minäkö? Hoidit sä sen? Joo. Tuo tänne, tuo. Anna keppi. Ja no, hyvä. Hae keppi. Tule tänne näin. Tuo tänne näin. Hyvä. Moikka. Moi. Mä voin viedä sen sit koulun jälkeen. Joo. Anna keppi. Anna keppi. Thank you.